kannattaisi tulevalla viikolla keskittyä, tai mitä teidän olisi hyvä tietää niin tulevasta viikosta? Tämä olisi hyvä tietää tulevasta viikosta. Jaha, sieltä kiepsahti maljojen ässä. Mä huomasin, että mä oon itse asiassa pakka väärinpäin. Mutta otetaan se itse asiassa käänteisenä. Maljojen kuningas. Torni. Pentakle 7. Maljojen 3. Tuli aika erikoinen fiilis tästä kyllä nyt. Et jos teillä on jotain niin kuin, orastavaa ihmissuhdetta, romanttista suhdetta siellä ollut niin kuin viritteillä, niin voi olla, että se sieltä ei niin kuin etene, mutta sitten te törmäättekin jonnekin aivan uuteen ehokkaaseen, joka sitten onkin jotenkin aivan niin kuin täydellinen ja pesee pöydän niin kuin ihan totaalisesti. Ja pistää vähän niin kuin sitä pakkaa sekaisin sieltä. Mutta jos olette sinkku, niin sit voi olla, että siellä vaan on semmoista hidasta just rakentelua jonkun ihmisen kanssa sen ihmissuhteen saralla. Et siellä ei vielä ole niinku mitään sellaista merkittävää uutta tunteellista alkua tulossa, seuraavaa askelta. Et se voi olla esimerkiksi vaan sellaista niinku tapailua ja että rauhassa niinku tutustutaan toinen toisiin. Vietetään yhdessä sitä aikaa ja kenties niinku vietetään yhdessä aikaa niinku semmoisissa vähän ehkä enemmän ryhmätilanteissa. Mutta jotenkin mulla on sellainen tunne, että tää on niinku, tää voi olla ehkä ennestään tuttu ihminen teille. Ja jotenkin tää niinku tunteiden kasvaminen, niinku kiinnostus häntä kohtaan niinku tulee vähän kuin salama kirkkaalta taivaalta sieltä 1-2 ja jotenkin lyö niinku pakan aivan sekaisin teillä. Ja nyt pitäisi vaan niinku rauhassa sitten edetä. Et ei heti hypätä sinne jonnekin niinku ikään kuin parisuhde rintamalle siellä, vaan niinku rakennella sitä suhdetta muuten, että mun mielestä etenkin, jos se on joku ennestään tuttu ihminen, niin sillä, että te niinku heti muuta sitä teidän dynamiikkaa ihan totaalisesti siellä. Et esimerkiksi jos olette kavereita, niin sitten päätäkin saman tien, että joo, nyt me ollaankin pari ja me seurustellaan. Vaan tutkailette niitä tunteita siellä rauhassa. Mutta sitten tosiaan, jos teillä on ollut siellä joku aiempi kiinnostuksen kohde, ja nyt tulee se joku uusi, se voi olla, jostain syystä mulla tulee niinku tällainen kuvio mieleen, että se voi olla tämän teidän kiinnostuksen kohteen kaveri tai joku sen tuttava. Ja se niinku on tämmöinen niinku tornihetki teillä, että se on niinku aika järkyttävää tietyllä tapaa sillä, että herran jästäs, että mähän nyt on itse asiassa enemmän kiinnostunut tuosta ihmisestä. Mulla synkkaa itse asiassa ton kanssa paljon paremmin. Jos vaikka ajatellaan sellaista tilannetta, että olette ollut niinku siinä treffeillä ja sitten lähdette vaikka jonnekin vielä jatkamaan sitä iltaa, missä on sitten muitakin ihmisiä ja tutustutte siellä johonkin hänen kavereihinsa tai muihin tuttuihinsa ja siinä tilanteessa sitten 1-2 huomaattekin, että herran jästäs, että mä oonkin kiinnostunut itse asiassa aivan toisesta henkilöstä kuin tästä mun treffikumppanista, niin se voi olla aika sellainen järisyttävä hetki tietyllä tapaa. Mutta että maltti on valttia. Oli tilanne sitten mikä hyvänsä, niin ei kannata tehdä mitään äkkinäisiä liikkeitä, vaan rauhassa lähteä niinku kasvattelemaan sitä suhdetta ja tutustua rauhassa. Antaa sen tilanteen niinku tietyllä tapaa muhia siellä ja niinku katsoa sitä, että kasvaako ne tunteet siellä oikeasti, lähteekö se niinku etenee se homma niinku mihinkään, vai onko se vaan joku sellainen hetkellinen ihastuminen. Jotenkin hetkellisesti ihastumista tuli mieleen, että 1-2 vaan näette jonkun
ruusunpunaisten lasien läpi tällaisena oikein unelmien prinssinä siellä, että oi, hän on kaikki, mitä olen ikinä halunnut. Mutta harvemmin se ehkä sitten loppupelissä menee niin, että välillä vaan ensi huumassa niin nähdään toinen niin kerta kaikkiaan täydellisenä, mutta kyllä se niinku sieltä rupeaa se illuusio monesti aika nopeasti rapisemaan. Niin senkin takia ehkä hyvä vähän niinku nyt himmailla siellä ja ainakin toi tuleva viikko nyt ottaa ihan rauhassa. Otetaan sinne vielä orakkelikorttia. Valinta. Tekemäsi valinta tulee olemaan oikea. Okei. Mä en oikeastaan tohon lisää yhtään mitään. Toi on niin jotenkin suorasukainen viesti, että tää on ehkä just sellainen niin kuin tilanne, missä te ette niin kuin tavallaan voi tehdä mitään väärin. No, lisään mä nyt kuitenkin. Lisään sen verran, että tää on niin kuin ehkä sellainen just tilanne, että missä te ette voi tehdä niin kuin väärin. Sikäli, että niin kuin ihmiset, jotka on niin kuin tarkoitettu olemaan teidän elämässä, ne on oikeasti niin kuin tarkoitettu teille niin sanotusti, niin te ette voi tehdä mitään, millä te niin kuin pilaisitte sen tilanteen jotenkin. Että mokaisitte. Että menettäisitte nyt vaikka sen elämänne suurimman rakkauden sen takia, että te nyt valitsette väärin asioiden X, Y, Z välillä. Ei. Voi olla, että siinä tulee ehkä joku kiertopolku. Menee ehkä vähän pidempään jonkun asian kanssa tai muuta, mutta te ette pysty pilaamaan mitään. Mut näin. Tämmöstä ensi viikkoa. Aika moista. Ja siis, no, en mä voi muuta sanoa, että pitäkää nyt se maltti siellä mukananne ja ei muuta kuin onnea tulevalle viikolle. Moi moi!